varmaan Respect, hiljaisuutta ja sitä häpeää. Siinä mä voisin sanoa siihen sitten vielä sen, että se ilman mitään. Se selittää sitä jonkinlaisella naksahduksella. Jotain naksahti päässä. Haluatko, jos me käytetään se puhe tuosta, tässä nyt vaan kävellään tätä 4. kertaa vai 5. kertaa. Seppaala ja Ville tulee perästä ja auto tulee vastaan. Se siitä. Joo, se siitä. Jos nyt ajattelee ihan oikeasti, niin kyllä mun mielestä Kia on aika huono. On. Mutta ei nyt taidettu naureskella tässä. Ei. Näkyykö tuo nauru? Ei se voi leikata. Sitten vaan autoa. Sitten me oltiin ton auton tässä vasemmalla puolella eka. Me lähdettiin siinä hetkeksi. Niin. Tässä me seistiin vähän aikaa. Ja tästä mentiin sitten autoon. Mutta mitäs me tehdään tää nyt? Lähdetäänkö me liikkeelle ja mä pyöräytän tän videon? Joo. Siinä. Niin, entäs se somalipaperi? Niin sekin vielä. Ai Ota sen lähön vielä. Sitten mä otan sen tosta. Netistä teen tästä. Ota sen lähön. Nyt se ottaa sen lähdön. Pitäis meidän nyt lähteä tästä? Joo. Ajan pois. Joo. Onks mä lasin vähän? Mä vielä. Niin joo. Mut hei, Arni on... Joo. Mä otan siitä kahvia. Joo. No mä ajan ihan pikku hetken sitten ruvetaan puhumaan. Joo. Arjo pysyy vangittuna, siinä nyt ei ollut mitään yllättävää. No ei. Voi. Pysäytä hetkeksi. Vittu, nyt se katos se, minkä me just tehtiin. Mennään tonne ja tullaan sieltä yli. Tää tulee making of jaksoon, missä kuvaaja juoksee. Todette, että Ville suorastaan kirmaa sieltä, kun se vetää kameran kädessä. Nyt sä sanoit sen, niin pitää muuta. Otetaan vielä niin, että sä sanoit sen siihen loppuun. Ja eikö siis sä sanoit sen, että se on... Niin kuin sä sanoit sen, että mitähän se Romppainen on mahtanut miettiä. Sitten mä sanoin, että onhan siinä ollut aikaa. Ja... Niin. Heittäkää se vaan se läppä tuohon samaan. Se ihan sama kuin äsken, mutta ne läpät kanssa, mä saan täältä puolelta kanssa. Joo. Tähän se Romppainen on mahtanut miettiä, kun se... Mä vasta seistin siinä. Pysähdyttiin. Eikö se niin Miten se meni? Aloitte varmaan selittää. Kävelles? Joo, kyllä siinä Okei. Sitten kun ne muista enää missä. Taas tarvittais Zarefia. Joo, Zarefi. Sulla oli hattu pois siinä edellisessä. Oli. Joo, oota mä toteutin.